No moi ihmiset. Moi Hello, Entti. hello. Hello, hello. Voi ei, tänään ei saada, meidän pitää kastella. He ei ole vielä näköjään kasvanut. Ei ole. Oho, kastelin maata. Aivan. Hakkaan tämän yhden puun pois eistä, kun ei näe tuota kunnolla. Joo, tämäkin pitäisi hakata, joka on tässä mun edessä. Mä voin hoitaa senkin. Okidoki. Hop, hop. Näin se onnistuu. Onko tuolla vasemmassa alanurkassa mitään edes kasvatettu? Hakataas tää. Ei varmaan. Näyttää tyhjältä. No sos. No, hakkaan ilmaa. Voisi muutenkin ehkä vähän hakata näitä puita. Joo. Ehkä se voisi olla tässä meidän niin kuin, tämän päivän jakson päätehtävänä. Hakataan. Oho! Mä hakkasin yhden kasvin. Oh. Hakataan näitä puita vähän, tehdään isompi pelto ja näin pois. Joo. Voisi käydä tuolla katsomassa, onko se tulee jotain uutta tehtävää. Joo, totta. Noin. Mä istutan tohon jotain. Oho. Kastelin arkun. Aivan. Mä laitan toisen perunan tohon sitten. Pitäisikö käydä ostaa jotain siemeniä? Vois. Meillä on kyllä täällä arkussa joitain. Okei. Okay. Tuo pois. Siinä ei hirveästi energiaa kun hakkaa. Jep. Ehkä mä en tuhlaa loppuja energioitani tähän ja... Laitan vaan tavaroita tänne. Noin. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Se oli hieno meidän päivän tehtävä, kun hakattiin heti. Se oli joo, kyllä. Hyvin meni. Kyllä. Niin joo, ruokaakin voisi. Niin, mutta meidän keittiötä vielä. Miten se toimii se ruoka? Niitä reseptejä ainakin oli sille, että katsotaan telkkarissa sitä kokkiohjelmaa, niin sieltä oppii niitä reseptejä. Totta. Ai Maru oli hoitsu. Okei. Okay. Mm-hmm. Jaha, lisää fishing. No niin. 3 sunfish. Aika huono palkkio kyllä. No niin oli. Mä silti hyväksyin ton. Parsnippi pitää. Mulla on 7 tyyppiä vielä tapaamatta. Okei. Okay. Katsotaan se monta, koska mulla on. Nyt on 6 tyyppiä. Mulla on vielä aika monta tapaamatta. Okei. Okay. Nää laittaa joskus jopa jukeboksiin kolikon saluunassa. Aisos. Kyllä. Aika villiä toimintaa. Yllättäen olen tavannut sinut. No, se on kyllä erikoista. No niinpä. Niin joo, sen näki jotenkin. Mitäs mä näen sen tuolta? Joo, Eski. Ilu. Ootko sä vähän hassu? Niin, ootko sä vähän hassu? Mäkö en vieläkään löydä, että mistä, ketä mä en ottavan. Esk sitten sieltä se, missä on sydän. Joo. Ja sitten kaikki ne, jos on kysymysmerkki, niin ne on semmosia, ketä sä et ole tavannut. Sä et näe niinku niitten nimeä. Aivan. Ymmärrän. Mitä kun niissä on jossain kohti rasti? Rasti. Niin. Mä oon jutellut niille tänään. Joo. Okei. Joo, kyllä. Ihan järkeen käypää. Nää kulkee jotkut ihan hirveän nopeasti. Missä Elliot viettää aikaansa päivisi? Hän ei ollut kotona. Elliot on just täällä. Okei. Luona. Missä on täällä? Pierren täällä kaupan luona. No niin, pidättele häntä. Hän meni Pierren kauppaan. No niin. Mitä Pierre on myymässä hänelle? En tiedä.
Täältä tulen. Vähän kiertty tietä, mutta tulen silti. Hei Elliot. Toki niin justi, että hän on tommonen niinku hirveä. Toi hänen profiilikuva niin kuin. Joo, se on semmoinen L'Orealin hiusmainos. Siis jep. Mä kävin tapaamassa Aleksin isovanhempia. Aa. Noin, ketäs muuta? Kysymysmerkkiä. No velho pitää tavata. Sitten tommonen sinitukkanen. Sitten toi. Ja se vähän kiukkunen papparainen. Joo, se on se Aleksi isoisä. Aa. Oliko se tää huottalo? George. Alex treenaa. Joo. Ilman paitaa vielä kaiken lisäksi. Okei. Kuka on tuo... Ootas. Tuommoinen vähän tumman sinertävät violetit hiukset ja rusetti pään päällä. Rusetti. Se on se jonkun tytär. Kenes tytär se nyt onkaan? Ootas nyt. Asuiskohan se niissä siellä kaupungin alalaidassa olevissa taloissa, siinä Jodin okay. Talon tää, vieressä ehkä. Tämä vihreä hiuksinen naikkonen tässä torilla ei halua puhua mua, se vaan tärisee, kun mä yritän klikata sitä. Sä oot jotenkin uhkaava nyt selkeästi. Mä oon. Mitähän ihmettä? En tiedä. Ei ollut muksu täällä. Tai ei se sitten ole se Robinin tytär. Ehkä. En muista. No, mä menen käymään tuon Robinin luona, niin mä voin katsoa. Kiitos. Mä en muista. Hänellä kyllä on lapsi, mutta en muista kuka se on. Joo. Kukas täällä asuu? Leo. Okay. No niin. Ellu toi seuraavan luulevun. Kuinka monta suulla on kaiken kaikkiaan siellä? On tässä nyt jo aika monta. Kolme. Hei joo, mä löysin sen. Se on Jas. Okei. Ja sen äiti oli Marnie. Okei. Saikos velhon tavattua jo tässä vaiheessa vai vasta myöhemmin? Kyllä se ehkä on siellä sen talossa, mutta se voi olla, että sitä taloa ei saanut auki. Joo. Mä yritän mennä kattoo. Mee. Haluan tavata hänet. Anteeksi herra velho, saanko tavata teidät? Joo, lukossa on, mutta joku on, tai mä kuulen, että joku on sisällä. Joo, se taisi olla jonkun tehtävä yhteydessä, kun sinne pääsee. Joo, saatto olla. No moi Ellu. Niin, yritäks Ellu kertoa mulle jotain? Leiki mun kanssa, mami. Mun kanssa ei kukaan ikinä leiki. Ei tietenkään. Aivan yksin joudun aina olemaan. Ihan hirveää. Kyllä. Ellu, mun käsi lähtee kohti irti. Sos. Joo. Ei kun mä katson, että kukaan juoksee siinä hirveätä vauhtia, mutta se etkin siinä. It's me! Aivan. Oh my god, nää lehmät on niin sepejä. Niin on. Sit meidän pitää rakentaa tommonen navetta. Niin pitää. Totta kai me halutaan omia lehmiä. Kyllä. Taisi olla, että ensin saa niitä lintuja, kanoja ja... Saatto olla, joo.
Sitten voi rakentaa lehmälän. Kyllä. Mulla on joku muksu tapaamatta vielä tämä. Ei, se meni justiin nukkumaan. Vincent. Okei. Mulla on vielä YKK4VQ. Niin se teltta jäpä ja velho. Mulla on vielä 10 tapaamatta. Oho. Sä et ole ehtinyt olemaan kovin sosiaalinen vielä. En. Mä oon kuljeskellut menemään vaan täällä. Sekin on ihan hyvä harrastus. Joo. Mä suuntasin kotia kohti ja teen täällä vielä vähän pihatöitä. Joo, mä lähden kans sinne päin. Tervetuloa. Noin. Hei, tässä juoksi Samma. Tää on aika hieno tää meidän tontin alaosa. Oo. Täällä on kirsikkapuita tai jotain tämmösiä vaaleanpunaisia puita. Pääseekö tästä menemään vaivattomasti läpi vai ei? Mä kuulen sun ton, mikä toi on. Viikatteen äänen, mutta... Täällä on lima! Sos! Oh-oh. Oh no! Limat liikkuu tälleen öisi. Joo, mä juoksen karkuun. En tule katsomaan alaosaa, nyt valitan. Joo, ei se mitään. Oi! Ai, täällä on tämmönen varjojäbä. Varjojäbä! Uhka. Ai, moi. Moi. Haluan esitellä teille liman. Mua jahtaa varjojäbä ja sua jahtaa lima. Ai, tuolla on varjojäbä. Aika siisti. Joo. Oli. Okei, mennään nukkuun. Mä en muista, oliko se varjojäbä joku monsteri vai mikäköhän se oli. Joo, ei mitään muistikuvaa. Mun mielestä silläkin oli joku tehtävä meille sit jossain vaiheessa. Okei. Mutta joo, mennään nukkumaan ja kiitos kaikille, että katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla. Mä oon nyt level 1 foragin. Noni. Ja se ois. Moi moi! Heippa!